Terve. Se olisi jälleen perjantai. Perjantai päivä ja tai ilta. Viime perjantai en tehnyt video lainkaan. Niin varmaan mitä näet seuraa, niin huomasit. Ja tehdään nyt sit pitkä video, kun vaan jutuaihetta löytyy. Joo, tosiaan avohakkuu ja tällä perjantai kunniaksi aivan törkeä hieno kuusikko on tää nyt vähän mäntyy seassa, mutta alikasvillisuutta ei oo yhtään. Tai oikeastaan yhtään. Tai pieniä näreitä, niin voi olla, mutta välillä voisi perjantain... Vittu, se pyörähtisi. Perjantain voisi kyllä lähteä välillä vähän... Tai lähdenkin vähän aikaisemmin kotiin, mutta tää on jo sen verran nätti palaneet tuo. Kai mä etän hurauta. Urautan tämän valmiiksi tämä päivä ja yöaikan ehkä. Ellei rupee kaljahammasta kolottamaan. Ja ollaan Joni kans nyt parisen viikkoa, kun me nyt sit ollaan hakattu sit tätä konetta. Ja vai viikko? No, ihan sama. Niin. Hyvin tuntuu luonaan. Tuossa piti ennenpäin jo tehdä vähän videoa, mutta oli niin järkyttävä kuuma, että toi tuuletti huuti hoosiannaa ihan jatkuva syötöli. Ja aurinko sojotti suoraan päin naamaa ja en jaksanut sitten lähteä kiertelemään. Kuitenkin näitä rajoja tässä vielä kiertelemään. Todennäköisesti menee kyllä yli arvioitte, se on hyvä. Hyvä, että menee yli. Olisi tarvinnut olla vähän vaan enemmän. Enemmän, niin olisi saanut vielä maanantaikin menemään täällä. Sen verran hienoa kerran. Joutunut tekemään vallan yövuoroa, kun muksut on kesälomalla ja emännällä alkoi työt, niin kun se tekee kotona etätöitä, vaikkei nyt enää vissiin koronan takia tarttisikaan. Mut kuitenkin sä saat tehdä niitä kotona. Siitä ei tule yhtään mitään, jos se joutuisi muksujen kanssa siellä olemaan kahdestaan, että se on niin ihan mahdottomuus. Se on aina yleensä tällä viikolla, niin ollaan Joni kanssa tehty ympäripyöräitä, kone ei ole pysänyt ollenkaan ja että mä oon ollut siinä sitten puoli viiden aikaa aika lailla mennyt joka päivä aamusti nukkumaan ja muksut herää siinä 8 aikoin ja tarvii sit silloin sit heräillään. Loppuviikosta aika lailla niin silmät ristis.
Ristis ne on varmaan oli muutenkin ehkä hitusen enemmän. Viikonloppuun saa taas nukkua. Emäntä meni hommaamaan ulkoporeamme. Kylläkin semmoisen, ei mitään tuhansia maksava, vaan semmoinen halppis. Ja niitä on niitä ilmalla toimivia tai puhallettavia. Siellä on nyt sitten tullut lilluttu tänään jo muksujen kanssa. Viimeksi. Se on semmoinen kiva rentouttava ennen töihin lähtöä. Ainoa vaan, että tekisi mieli ottaa siinä muutama kalja. Siellä lillut menemään. Ei se oikein luo. Siinä mielessä tämä perjantai-ilta voisi tietysti jotain muutakin tehdä kuin täällä olla. Emäntä kävi muksuja, tai no emäntäkin istui kyllä autossa, mutta se toi muksut tänne. Tänne alkoi olemaan meno selvästi päätös kotona. Se totesi, että jaha, silloin lähdettiin. Pojat oli sitten täällä tunnin verran. Tunnin verran istuskeli kyydissä. On se vähän semmoista soholaamista. Kaksi semmoista hyvinkin menevää apinaa, kun tän pieneen hyttiin ja nappuloit joka paikka täynnä. Vähän semmoista soholaamista. Sain ainakin vähän aikaa illasta. Uusien koneiden tulosta sen verran, että ilmeisesti lokakuulle menneen ne uudet koneet, mitkä tulee. Uski politiikka ilmeisesti alkaa ole järjestyksessä, kenen kanssa mä sitten olla hakkailleen. Tämä olisi semmoinen työmaa, että tätä voisi tulla ihan ilomieliajelle ajokoneellakin. Ajomatkaa nyt tulee 200-300 metriä. Eipä se nyt tämmöisellä työmaalla paljon. Tai no, toisaalta siinä on vähän semmoinen. Tai no, ei nyt ole mikään, todellakaan mikään paha, mutta semmoinen ärsyttävä kivi. Kysin sitten muutama kerran kiviä. Tai kiviä. Ajokoneen kanssa kuorma kanssa tullut. Tuntuu olevan sellaista kiveä se, mitä siinä on, että se murenee tuohon telojen alle. Mut ei nyt mikään paha. Niihin verrattu mitä ollut, että tää on ihan lasteleikkiä tuottaa. Kun ollaan tossa kullaa hujakoilla oltu, tai no itseasiassa viimeksi oltiin tuulikaatoja tekemässä tosta pikatien vierestä. Siinä oli, kävi pieni tuulepuuska tuossa muutama viikko takaperin. Ei nyt ollut mikään iso alue, mutta siitä muutama tonni kaikki työmaat mukaan lukien. Tavaraa tuli ja en
miettiä, oliko siinä se, että nyt kun se kesällä kaatui tämmöisellä kuivalla ilmalla, kun se trompi tai mikä syöksyvirtaus siihen sit iskee, niin heitti aika paljon ilmeisesti, tai ainakin tuntui tuosta ketjukulutuksesta päätelleen, heitti aika paljon sitä hiekkaa enemmän tuohon männikön juurelle. Silloin se talvisi on kaatunut, niin se mun mielestä niin paljon likikään sitä hiekkaa siihen on uittanut. Se, silloin kun mä tein sen yhden videon siitä poimintahakkuusta, se jouduttiin jättää kesken, se ei kestänyt ajokoneella yhtään, että se pojat sai se ajettua. Mutta. Talveksi odottaa se työmaa. Ihanuus. Vähän semmoista juoksevaa tääkin puu, että aika lailla semmoista pientä vipinää koko ajan, jotain pientä mutkatynkää tai monilenkosuut. Vähän väliin saa katsoa, että vittu kun tiputit tukkikasaan. Saa poimiikin se takas, kun on niin väärällä tai monilenko. Ei kehtaa jättää enää, tulee niin monta. Niin rajut raakit sen jälkeen. Sitten on vastaavasti ihan luoti suoraan. Mänty on ollut varsinkin tosi suoraan täällä. Tai no, katsotaan niin kuin ajokone ensi viikolla saapuu, kui suoraan sit on. Viime viikonloppu tosiaan oli kesäteatteri tuo Veneskoskelle meillä on itse asiassa Metsäliiton ostomies, niin siellä näyttelee. Tai ollut itse asiassa monta vuotta. Ja jotenkin mä en tiedä, se no, hyvä oli näytös, ei siinä ei mitään, mutta jotenkin toi kesäteatteri, se ei oo joku, jotenkin se ei oo meikäläisen juttu. Siinä tarvitsisi paljon enemmän tapahtua. Tai sit sieltä tarvitsis olla pienessä kädessä. Tossa tuo muutamia ihmisiä laittanut kyselyä, ketä on koulusta aika lailla niin päässyt, että pääsisikö tänne töihin. Sanotaan nyt taas kerran, että älkää kysykö multa, koska mä en niitä päätä, ketä tulee töihin ja ketä ei tule. Mut niin kuin jossain vaiheessa sanoin, niin se pienen kokemuksen se vaatis, mitä tässä on vuosien aikaan tätä touhua kattellut, niin kyllä se vaan silloin menee. Se tarvitsisi ikävä kyllä hakea se kokemus jostain muusta firmasta. Semmoinen. Se juttu siihen väliin.
tulevaisuudessa, niin sitten, tulevaisuudessa varmaan tuolla puumarkkinoilla aika kova kysyntä, jos toi Ukrainan sota tosta joskus loppuu, jos se Putin ja apina tuo, jos se nyt joku saisi vedettyä kylmäksi tai se tajuisi erota, niin voi olla aika hyvät markkinat siellä suunnalla sen jälkeen. Ei varmaan ihan hetkeä puusta pula. No vittu, kun menee hermot tuon rajaliinan viippaukseen. Vetas sen pois. Ei piippaa enää. Joo, niin varmaan aika lailla tietysti menee tietenkin monista muistakin maista varmasti tulevaisuudessa tavaraa sinne, mutta se on niin järkyttävät ne tuhot siellä, kuinka paljon siellä on mennyt kaikki 1000 paskaksi. Siellä ei varmaan leikkimökki isompaa hökkeliä pystyisi niillä karuimmilla sotatantereilla. Onko Ukraina se millaista mettää? Tai jos on, niin onko sitä enää pysty? Ja peltoa taidon on suurin osa. Jontikat hinailee siellä patsarikolla. Soveltuu myös siihen. On kyllä mitä noista Ukraina, just tosta Ukraina sodasta ja niistä kaikista tapahtumista. Tai ylipäänsä panssarisota, mitä siellä panssarivaunuilla käydään, niin mitä noit, oliko se nyt Pekka Toveri tai ketä EVP, se mitä niitä on höpötellyt ja kuunnellut just näitä. Niin. Ei se Venäjän armeija, ei se takkaa niinku ylipäänsä taitotaso, niin on se kyllä olevinas kyllä niin itteen tiiä vittu ja siinä kyllä tiiä juuta enkä jaata millain käydään, mutta just näitä analyysejä mitä on lueskellut ja kattellut niitä videopätkiä, niin on se aika hölmöä. Niinkin ammattitaitoinen armeija, mikä Venäjä on sanonut, että heillä on, niin sitten kuitenkin menee tommosia lapsuksia, että se on kovaa lapsen. Siis on kovaa. Niin, että se kuitenkin siellä on tuhottu satoja panssarivaunuja ja ylipäänsä kaikkeen kalustoon. Luulisin, että ne jossain vaiheessa ottaisi opikses ja muuttaisi sitä taktiikkaa ja koulutustasoa, ettei ne tontut ihan, no hyvä, että ne tontut on mennyt miinoihin ja sumputtanut vaunus ja kaikki yhteen kohtaan, niin niitä on saatu ammuttua kuin meren mutaan. Se sillä lailla mennyt talvisodassakin, että teki ihan päättömiä virheitä koko Venäjän armeija tai Neuvostoliiton. Sen jälkeen sitten jatkosodassa otti opiksessa aika monessakin asiassa. Ei ne enää niin patalappuja sitten ollutkaan, mitä monessa paikassa talvisodassa. Toivotaan nyt,
siinä on tarpeeksi monta isoa kenraalia. Saatais pois päiväjärjestyksestä. Alkaa niinku iso kenkäset. Tai no eihän ne nyt sieltä lopu ikänä, mutta tota... Joo, se lähinnä Ukraina. Tilanteesta siitä tulevasta puumarkkinasta. Mikä se tulevaisuudessa tulee? Tulee sitten olemaan. Nyt kun tämmöiseen puhtaaseen tai melkein puhtaaseen, no nyt kun rupeat sanoa melkein puhtaaseen kuusikkoon, niin rupeaa heti tulemaan mäntyä ja koivuun vastaan. Niin, ei ole paljon tuolla harvennuksilla, tuolla tarvinnut syyläreitä putsailla kauhean, tai likikään niin usein, mitä nyt kun tähän kuusikkoon tuli. Kyllä se aika lailla nopeammin tuo syyläriverkko tavaraa täynnä on, kun tämmöiseen kuusikkoon pääsee tekemään. Seuraava video tulee eri kohtaa toi kamera ja tota, katsotaan vähän millainen se tulee tohon nosturijalkaan. Tänään koivuus. Nosturijalkaa kiinni, katsotaan tuleeko siitä minkäännäköistä videoa. Alkaa kyllästä, tai no ei, mua ei välttämättä kyllästä, mutta periaatteessa tää on niin helppo tässä kuvakulmassa tehdä näitä videoita, kun ei se tarvii tuohon pää yläpuolella toi kamera tuika. Mut seuraava video olisi juu tarkoitus. Seuraava video, niin laittakaa siitä jonkinnäköistä kommenttia tai herjää. Oliko ihan huumaa idea? Toi koivuoksa vaan sinnikkäästi pysyy tuossa samassa kohdassa. Tässä eilen illalla aika hyvissä ajoissa valmiiksi ton tuulikaatotyömaan siinä pikatien varressa. Ja Joni lähti lähtikö se nyt sitten tänään johonkin päin Suomeen tenuttelee, ja olisiko ollut Jämsä vai mihin? Altana meni hunningolla sinne. Ja nyt kun mä itse voinut lähteä, tai no tietysti olisin mä nyt kotoa muksujen kanssa voinut lähteä siirtää tätä konetta, mutta tää piti ekaks mennä vähän niinku siikasta suuntaan, ja mä ajattelin, että en mä kyllä saa, eli siikasti näitä muksujen kanssa painaa aamulla menemään. Tää vaihtuikin nyt sit lennosta tää työmaa. Niin se on siinä mielessä ihan just sitäkin asiaa ajatellen, että tämä meidän lavettikuskin, tai kummatkin lavettikuskin, saa hyvin koneet kyytiin ja pois. Ja niin ei tarvii itse välttämättä. Oli joka kerta just jos on tommonen tilanne, niin siellä mukana. Mihin mä nyt painata? Olisiko tuossa sitten? Saatana tarkkaan tää koikuteko. Ettei se repee. Täälläkin koivu tulee näitä lakeuksilta, niin saatana koivu tukkii niin vähän. Et jos se sattuu ylittämään se
vaan tukkimäärän, että se ajetaan ihan omaan kasaansa, niin siitä kun teet paskaa, niin aika lailla linja punaisi sen jälkeen. Raakkii tulluja halkeemiin tai lahoo tai putkaa liikaa tai... Silloin kun mä aloittelin motohommia ja vanhassa paikassa, niin en muista, että koivutukista olisi sanallakaan puhuttu ikään yhtään mitään. Silloin sai kyllä tehdä aivan kaikki, jos vaan läpi mitta täyttö, niin kaikki sai menee. Ja nyt se on niin saatanan tarkkaa olevinas. Ärsyttävä tarkka. Sama nyt tietysti toi kuitukin vähän sekin. Sekin on kans mun mielestä mennyt vähän naurettavuksi. Kuidaan nyt tuo yksinäinen. Yksinäinen kuusi nyt vielä tohon. Tonne näytti sit tuleva koivu ja mänty, niin ei tarvi niin saakeli ahtaasti. Jaa no, olis se nyt osa. Ja mitään mänty joo. Tullaan mä taas mahdollin kattoo. Pers silmällä. Sitten kun uudet ajokoneet sieltä joskus tulevaisuudessa saapuu. Kyllä tarvii käydä taas tyypit ottamas. Tyypit ottais niinku noin viime ajokoneellakin mitkä tuli, niin tai tein mä silloin siitä se yhden videon. Se oli itse asiassa ensimmäinen poimintahakku, minkä mä itse tein ja itse siellä ajoinkin sit se muutaman päivän. Noin koivuoksutta kanssa, saatana kun ne takerkuu joka helvetin paikkaa, sit peulaa niitä helvettiin, kun ne on tuolla joka välissä. Raivostuttava puu, saatana. Ei kiroilla, niin ei ketään pahota mieltä sun, sori. Naapurillakaan huonoa mettää oleva tossa naapurin rajalinja toisella puolella. Tää on itse asiassa tää... Nopeesti kun mä eka kartalta katsoin sitä, niin mä katsoin, että jaha, siellä meni pituus. Kuorta vissiin välissä. Niin eka kerran kun katsoin, niin mä ihan jumalistettua. Päästäänkö sitä vanhoja kotikunnalla töihin, kun tästä on, ei tästä ole montaakaan kilometriä linnun tietä siihen, missä mä oon asunut tuolla Osos. Ihan keskellä korpea, se asuttaa, no ei nyt ihan keskellä korpea. Oli siinä muutama naapurikin, toi. Sanotaan, että nykypäivänä jos pyydettäisiin, sanottaisiin, että muuta tonneen tasatarkkaan, kyllä. Ehkä kyllä muuttaa.
ihan muksujakin ajatellen, ei tarvitsis kuskata niin paljon. Mutta ei tää sitten olikin täällä. Ei ollut ihan sama, saman tien varressa tulla. Tässä on tämmönen tietön metsä, erämaaks voisi jopa sanoa. No ei nyt erämaita, ei mitään erämaita. Mut korpeen välis vähän. Vähän, et ei, ei päässy varhaa kotikämppää kahtelemaan tai ohjailemaan. Tarttis sielläkin oikein käydä taas sitä kämppäomistajia morjestaas. Siellä on vaan se kans vähän huono, sinne kun meet, niin siellä on se kaljatarjoilu sen verran ylevää, että tota, ei sieltä tahdo ikään päästä selvinpäin pois lähtemään, jos siellä menee yhtäkkiä morjesta. Se on siinä mielessä. Ja kun oikein kännissäkään ei saa ajaa, niin tuo, tai no en ole kännissä kyllä ajanut ikänä, mutta tuo. Se sit vähän alkaa harmittaa, jos oikein sielläkin kuitenkin juttuun riittää ja sain, niin harmittaa sit lähtee kesken kaiken yhden kaljan jälkeen pois. Parempi kuin käy joskus ja joudun. Nyt oli muuten Pori jatsit ja no, sanotaan, että ei mua se tötterö puhaltelu ja se torvi. Tai no, oli siellä varmasti paljon, oli muitakin, mutta se ylipäätään, mitä Pori jatsit joskus viimeksi, silloin kun se oli siinä oikein kadulla vielä, niin olihan se nyt miljoona kertaa parempi kuin tuo, että on siinä puistoa vielä. Siellä on joku muutama kumppanen karkkimyyjä ja joku intialainen veulaa riisiä essuttaas. Ei. Minkä takia tehdä paska festari? Tuo, siitä voi sitten hyvän. En pysty ymmärtämään. Eikö se kannattaa sitten lopettaa, jos ei siitä hyvää saa? Todennäköisesti niiden asukkaiden takia se sitten pois jäi. Onhan se tietysti musiikki pauhaa ja ihmiset nörveltää siellä. Tuhannen juomuksessa, niin kuin minä viime viikonloppuna. En ollut kyllä jatsel mentiin suoraan teatterilta, niin mentiin Poriin. Poriin piti eka mennä reippaasti BK:hon, mutta siellä oli varmaan 50 ihmistä jonossa. Todettiin, että ei oo menes. Piti mennä muutamaan muuhun ja todettiin, että perkele, mennään jolleen. Siellä ei ollut jono. Eikä tullut ammuttuukaan ketään. Tai ei ketään tullut siis ampumaan meikäläistä. Itse nyt en ole ampumassa ketään. Ja. Täällä on kans vähän harmillisesti paikotellen tätä lahovikaa. Nää on just tätä samaa seutua, missä on ennenkin kun on pyöritty. Laho on tosi paljon, mutta siihen nähden mitä muis leimikois näillä seuduilla. Niin siihen nähden kyllä tosi maltillinen. Maltillinen määrä. Missä kohtaa ollaan? Tapa puu pois vielä, sit se käy tuonne. Se on siis tuota vanhaa ajouraa. Vanhaa, tai otetaan tosta tuo iso tuo.
oli siellä ollut kuulemma hyvä hintaista kaljaa siellä Jatsen. 9,5 euroa kaljatuoppi. Tai tuoppi, mikä muovikippa se nyt sit onkin. Se on meinaa oikeesti aika karu hintaista. 9,5 euroa yhdestä kaljalasista. Voi Jeesus. Voi olla, että jäis kaupahyllyyn kalja tosta mäti. 9,5 euroa olis vähän 0,3 isompi kalja tuo. Tai kaljatölkki. Alkais meinaa Saksasta aika lailla tilaukset muutamaan. Ja itseasiassa kyllä tuossa Pilsneri on kyllä monta laatikkoa tämä kesäaikaan tullut juotua. Kaitsusitain tuo tullessaan ja se meillä tulee saunomaan. Itseasiassa sen tarvitsee ensi viikolla tulla taas saunomalla. Silloin saunaremontti päälle. Ja ei se pääs saunomaan, eikä suihkuun. Pääset sit poreille. Laitetaan vähän ruusutuoksusta poreihin. Viihdyt paremmin. Ainoa vaan, että ensi viikolla mä olen itse hyvä vuorossa vieläkin. Ehkä se siellä. Ehkäpä se siellä pärjää. Voi olla, että emäntä lähtee samalla oveavauksella. Katso sä yhtäkkiä muutama tutkimus. No ei vaan. Poika oksusi. Joo, mennään sit vanhaa ajouravartta, kun se on vähän niinku siihen kohtaan karttaa piirretty. Tuo on kyllä niinku näette, niin on kyllä mahtava näköinen tää kuusikon pohja, kun täällä ei sitä voi äkkiä joka työmaa kun olisi tämmönen, sitä voisi päivää pidentää joka päivä 2 tunnilla. Tai no ei nyt enää ei pysty pidentämään, kun ollaan ympäripyörän tehty. Sanotaan, että jos ei välillä ole oikea motivaatio, että tekee se 8 tai 10 tuntisen. Kyllä jos tämmöstä vaan olisi, niin kyllä se motivaatio vaan kummasti lisääntyy, kun mettä on hienosti hoidettu. Ottakaa opiksen ja hoitakaa ne mettät tällä. Nyt kun tätä kantokäsittelyainotta tässä nyt leviteltu jo pitkän aikaa, niin seuraavaksi kesä alkaa ole ohi ja syksy niin kun alkaa tulemaan ja lehdet tippumaan, niin sitten aletaan odottelemaan taas kuuta nousevaa, että koska tulee ensimmäiset kunnon pakkaset, että saadaan lopettaa tuo kantokäsittely käyttöön. Et joku firma antaa luvan aloittaa tai lopettaa sen myöhemmin se käytö ja jollain on sitten taas jotain sääntöjä. Ja se on niin kuin yksi sellainen merkkipaalu, että tietää, että jaha, alkaa talvi tulemaan, kun aletaan kyttäämään, koska pakkasmittari näyttää tarpeen tiukkaa lukemaan. Tuosta tuli ponsse tästä skorpparista. En ole ikään, itse juuri niin kuin ennen sanonut, en ole ikään päässyt kyseistä mööpeliä kokeilee, mutta
En tiedä millainen niitä, niillä on tietysti ne kiertää ympäri Suomea, mutta mahtaisiko semmonen tulla tän, täällä oli meinaa tuossa, on siitä varmaan jo työkaveri sillä viikon verran, kun se taisi sillä hakata, niin en mä edes tiennyt itse, että täällä on semmonen mööpeli koeajos. Ilmoittakaa, jos tää millain semmosen saa koeajoon. Kyllä mä voin semmosen koeajoon ottaa ihan. Vaikka todennäköisesti uskon, että semmoista ei koskaan tähän taloon tuu, mutta mitään väliä silloin. Tai no voi olla, että tuleekin sitä tarpeeksi paljon, kun mä kehun. No ei, sit rupee Harala rupee lyömään nyrkkiä pöytään, sanoo poja. Pörkkä. Mut olis ihan... Voisin kyllä ihan mielellään semmoista kuin kokea. Mut ei se nyt tietysti meikäläisen mieli halusta ole. Siitä tarvii tietysti pomo suostuu ja kaikki. Monta systeemiä tietysti, mikä ei oo ihan yksikertaisesti. Maalaa kyllä pirun hyvin tää. Nämä koneet ei ollut, näitä koneet tai tämä koneen kanssa ei ollut kertaakaan minkäännäköistä ongelmaa kantokäsittely juttuja kanssa. Se maalaa kyllä järkyttävän hienosti. Kun tankkailtiin tällä viikolla ja polteltiin tupakkaa, ovi auki ja hytissä, niin siellä moni varmaan miettii, jumalauta, poltetaanko siellä hytissä. Kyllä, poltamme, tai no oikeastaan näin helteillä, niin mä oon mennyt kyllä ulos tupakalla. Jos mä poltan täällä kajuutas, niin sit mä pidän ove aina auki niin kauan, että se tupakahju on lähtenyt menemään. Joo, niin mitä, mihinköhän mä nyt mahdoin taas jäädä. Vittu, kun tarvii sönköttää niin monta asiaa toisen. No ei, se meni nyt ohi sit jo koko saatana juttu. No, ei se mitään. Keksitään uusi. En tiedä kuinka pitkä video tähän. En kattonut kelloa, kun tämän videon jo aloitin, mutta olisiko sitä nyt vähän pitempi video kuin normaalisti. Eikö niin, juu, perkele, juu. Tuo tosta, juu, kun sit tuo katteltiin, tai istuskelin tässä ja... Niin oli kone siinä vähän linkus ja rupesi kattelemaan tuota keskinivelle noita letkuja. Siellä näkyi saatana pääpaineletku hinkannut. Siinä on semmoinen rautasuoja siinä letkuja, tai nyt suoja. Semmoinen, mikä pitää ne, ettei ne letkut siinä ihan lähti pitkin persille. Ja se oli se rauta nyt sitten hinkannut se pääpaineletku. Sieltä näkyy, kankaat näkyy jo siitä letkuja. Ja se onneksi tällä on nyt, tai tässä koneessa ei ole ensinnäkään teitittyä vielä tällä koneella. Ensimmäinen päivä ensi kuuta, niin Kähkösel pitäisi mennä huoltaan, meneekin huoltoon. Ja Esa vaihtaa se siellä ja tässä on nyt ikää vähän yli. Tai no vuosi, puolitoista, mitä tässä on ikää sitten jo tällä koneella. Niin, täällä on nyt... Onko tässä vuosi? Kuinka vaan tässä mahtaa on? No, en tiedä.
vähän yli vuosi kuitenkin. Täällä on 3500 tuntia mittaris. Ja tuossa viime, eipäs vedellis, no tällä viikolla kuitenkin tankattiin yöllä koneita ja, tai konetta ja oli valot päällä ja kone sammuksissa ja lähdin sit saa tankattua nyt kotiin päin. Ja sit soittelin vielä Joni kanssa siinä, niin sanoi, että just lähti käymään. Et ei ne kauhean kauan nää akut kestää, jos 3500 tuntia jo mittarissa. Mutta ainakin tuntuu, ettei se ole kauhean pitkä aika. Jossain vanhassa lokomos, niin siinä ei kauheasti sähköhärpäkkeet ollut, ainoastaan ne kusekeltaiset halogeenipolttimot. Kyllä siinä laturi oli ihmeessä, kun laittelit muutaman ylimääräisen vielä. Ja se oli melkein ainoa sit, mihin virtaa tarvitsee. Jos nyt mettäomistaja satu kattelee tätä videoa, niin mitä meinaat tosta edessä olevasta kuusikosta, otetaanko, poiminko mä sieltä vielä noin isot pois tuolta uran toiselta puolelta, että se nyt on niinku ton kartan ohi mennyt sit jo, tai leinikorojen ulkopuolella. Mun mielestä olisi ihan järkevää ottaa nuo isot pois tuolta väleistä, koska sit siitä tulisi sit tai samankokoista mettää kuin tuolla takana. Jos satut kattoleen, niin soittele viikonloppuaikaan, niin mä lopetan tätä työmaat sitten vielä tänään. Semmonen, mutta olisiko tää nyt tähän, tämä video alkaa hämärtääkin sen verran, että tarvitsis laittaa valoja päälle, niin mennään nyt ilman valoja, niin se ei rupee häikimään tuolta mistään jutuista. Kommentoikaa, mitä tykkäsitte, jos et ole tilannut kanavaa, tilaa. Jos et tykännyt, kirjoit myös siitä juttuun. Jos oot aloitteleva, kysy jotain, paljon en tiedä, mutta jos satut tietämään, niin vastataan tuurilla. Ja niin päin pois. Hyvät viikonloput ja eläkääpä taas ihmisiksi, ettei mitään satu. Tehdään nyt tää puhuja, mutta tässä on. Hollil kaatui just hyvin. Joo, semmonen. Moro!